Moi Juuso. Tästä työntyy terveiset sinulle. Erittäin mielenkiintoisia radio-ohjelmia sinulla. Itseäni kiehtoo maailmankaikkeus ja se, miten tämä maailmankaikkeus toimii. Ja oletan hyvin vahvasti, että nykyiset teoriat kuvaavat maailmankaikkeutta täysin väärin. Alkuräjähdysteoria sisältää käsitteitä, joita ihminen ei voi ymmärtää. Ainakin minä väitän näin. Laajeneva avaruus on ihmisen hatustaan tempaisema käsite, jota ihminen ei voi ymmärtää, eikä kuvailla tieteellisesti. Avaruus itse ei säteile informaatiota. Avaruutta itseään ei voi tutkia tieteellisesti. Alkuräjähdysteorian mukaan galaksijoukot loittonevat toisistaan liikkumatta toistaan poispäin. Ja tämä perustuisi siihen, että tämä avaruus itsessään laajenisi. Mutta tämä avaruus ei laajene ulospäin jo olemassa olevaan paikkaan. Ja kun niin sanotut asiantuntijat kuvailivat maailmankaikkeuden laajenemista ja tekevät tämän liikkeen, niin se on väärin. He itse tietävät, että se on väärin, mutta silti he sortuvat tähän virheelliseen kuvaukseen. Tässä kädet liikkuvat jo olemassa olevassa avaruudessa poispäin toisistaan. Ja se on väärin. Useat eri asiantuntijat ovat sortuneet tähän virheeseen. Esitänkin sinulle, että pyydät näitä niin sanottuja asiantuntijoita ohjelmaasi. Ja ohjelman nimeksi voit laittaa vaikka, että onko laajeneva avaruus käsite, jota ihminen ei voi ymmärtää. Nyt ajatus pääsikö vähän karkaamaan, mutta laiskana ihmisenä käytän tämän videon. Ja otetaanpa tuohon paussi. No niin, eli sitä nimeä ohjelmalle sit tosiaan miettimään ja sitä voisi lähteä purkamaan vaikka kysymyksellä, että voiko ihminen ymmärtää avaruuden laajenemista? Tai sitten voisi esittää kysymyksen, onko väite laajenevasta avaruudesta tieteellinen? Ja minähän väitän, että väite laajenevasta avaruudesta ei ole tieteellinen väite. Kun minä itse väitän, että aine koostuu laajenevista tihentymistä, jotka kierrättävät laajenevaa työntävää voimaa. Minä pystyn kuvailemaan tämän laajenevien tihentymien laajenemisen ulospäin jo olemassa olevan avaruuteen. Sen lisäksi me voimme tutkia ainetta, ainesäteilee informaatiota. Siis minun mukaan laajeneva aine säteilee laajenevaa informaatiota, laajenevaa työntävää voimaa, energiaa, liikettä. Ja sen takia minä väitänkin, että minun väite laajenevista tihentymistä on, se on tieteellinen väite. Se voi olla virheellinen. Minä voin olla väärässä. Tai sitten kenties olen oikeassa. Mutta minun väitteeni on tieteellinen. Esko Valtaoja on sanonut, että väite suojelusenkelistä on tieteellisesti ajateltuna tyhjä väite. Ja tämä perustuu siihen, että ei ole olemassa informaatiota suojelusenkeleistä. No, samalla tavalla väite laajenevasta avaruudesta on tieteellisesti ajateltuna tyhjä väite. Ei ole olemassa informaatiota, joka on peräisin itse avaruudesta. Kaikki informaatio on peräisin aineesta. Kaukaiset galaksit, sieltä tulee valo. Se on peräisin näiden kaukaisen galaksien tähdistä, ei itse avaruudesta. Ja se informaatio liikkuu avaruudessa. Ja sen on havaittu vanhan valon on havaittu yleisesti punasiirtyneen. No tämäkin on olettamus. Mistä sä tietää, että minkälaiset olosuhteet oli aikanaan, kenties se valo lähti jo valmiiksi sellaisena, että se havaitaan meille niin sanotusti venyneenä, yleisesti punasiirtyneenä. Mutta joka tapauksessa minä väitän, että vanha valo on venynyttä sen takia, että valo, laajeneva valo vuorovaikuttaa laajenevan valon kanssa. Ja nyt
uusi lainava valo on energisenä ja vähän nopeampana kiihdyttänyt vanhan valon vauhtia, jolloin se on venynyt, eli yleisesti punasiirtynyt matkansa aikana. Ja se perustuu siihen, että valon erilliset rakenteet liikkuvat suhteessa toisiinsa samalla, kun se valo liikkuu omaa kokonaisliikettään. Mutta tämmöiset terveiset sinulle. Mielenkiintoisia ohjelmia sinulla. Hyvää jatkoa. Kiitos. Moi.